Mukkulan ostoskeskus Oy on ottanut hallintaan 3 huoneistoa, kuva Anssi Hietamaa Veitsikurkulla Lahdessa toimineen Mukkulan ostoskeskus Oy:n tilanne näyttää helpottaneen. Yhtiö on solminut vuokrasopimukset tyhjillään olleista tiloista, jotka se otti hallintaansa maksamattomien vastikkeiden takia. Talousahdinkoaan helpottaakseen yhtiö esitti viime vuonna asuntorakentamisen mahdollistavaa kaavamuutosta osalle tonttia, nyt se on perunut hakemuksen. Noin kolmasosa eli 1204 ostoskeskuksesta on ollut pitkään tyhjillään, eikä yhtiö ole saanut niistä vastikkeita noin vuoteen. Tulovirran ohenemisen vuoksi yhtiö ei ole kyennyt maksamaan kaupungille tontin vuokraa täysimääräisesti. Kaupunki vaati noin 40 000 euron saataviaan oikeusteitse. Yhtiö ei vastannut kanteeseen määräajassa, joten käräjäoikeus antoi yksipuolisen tuomion. Ostoskeskusyhtiön hallituksen puheenjohtaja Timo Oittinen kertoo yhtiön neuvotelleen kaupungin kanssa sen saatavista. Hän sanoo yhtiön hoitavan vuokrarästit korkoineen, kaupungin geodeetti Juha Helminen vahvistaa osapuolten sopineen erääntyneiden vuokrien maksamisesta huhtikuun loppuun mennessä. Vuokralle yrityksiä ja julkishallintoa Oittisen mukaan yhtiön taloudellinen asema vahvistuu, kun vielä tyhjillään olevista tiloista alkaa kertyä vuokratuloja. Sitä ennen tiloissa tehdään remonttia, yksi tulevista vuokralaisista hoitaa remontin itse, tilat valmistuvat osin toukokuussa, osin kesäkuussa, ostari pyörii täysillä kesän alussa, Timo Oittinen lupaa. Entiset Alkon tilat ovat jo käytössä. Niissä avautui vuodenvaihteessa uusi nuorisotila, muihin tiloihin sijoittuu kirpputori, autonfiksaaja ja hyvinvointiyhtymän kotipalvelu. Oittisen mukaan ostoskeskusyhtiön oli hieman alennettava vuokraa, jotta tilat saatiin vuokratuiksi. 3 liiketilaa vaihtoi omistajaa 1 eurolla yhtiön hallintaan ottamat huoneistot vaihtoivat omistajaa toissa syksynä. Sitä ennen ne omisti ruotsalainen kiinteistösijoittaja Sagax, jolla on yhä 10 kiinteistöä Lahdessa, Hollolassa ja Heinolassa. Ostoskeskusyhtiön mukaan Sagax myi vuosia tyhjillään olleet tilat 1 eurolla. Ostajayhtiö myi ne edelleen toiselle yhtiölle. Hinta oli sama, yhtiöt on perustettu 2016, niillä oli samat vastuuhenkilöt viime syksyyn saakka, ostoskeskusyhtiön mukaan kummallakaan ostajalla ei ollut edellytyksiä suoriutua vastikkeista. Ostoskeskusyhtiön mukaan samalla periaatteella on tehty osakekauppoja muuallakin, muun muassa Keski-Suomessa. Se pyysi Hämeen poliisia tutkimaan, ovatko yhtiön vastuuhenkilöt mahdollisesti syyllistyneet velallisen epärehellisyyteen. Poliisi päätti, ettei esitutkintaa käynnistetä, minkä jälkeen yhtiö kääntyi syyttäjän puoleen, lopputulos oli sama. Kihlakunnan syyttäjä Markku Janhusen mukaan osakkeiden luovutuksessa ei ole tapahtunut virhettä. Markkinat katoavat, kun kukaan ei halua ostaa tai vuokrata tiloja, se on taantuneiden paikkakuntien ilmiö. Samaan kokonaisuuteen liittyen on tehty ainakin yksi tutkintapyyntö Sisä-Suomen poliisilaitokselle. Poliisi harkitsee parhaillaan, käynnistetäänkö esitutkinta vai ei.